Moro! No nyt olisi tämä Remmiahdin projekti taas edennyt. Eli tänne tuli ne samat suuttimet, mitkä mulla oli aikaisemmin. En tiedä näkyykö tuolla. Nuo ruskeat kuitenkin. Niin. Oliko tuo nyt IVP 043 tai joku semmonen niin. Ne oli jostain moottoripyörästä. Niin. Tommoset suuttimet. Eli just samat, mitkä mulla oli aikaisemminkin, niin mä ostin ne, kun ei tähän oikein saanut järkeviä sitten. Seuraavat olisi lusta ihan älyttömän isot jo. Seuraavan koo, että ei niitä ollut enää järkevää laittaa. Mutta nämä nyt on ihan hyvät. Toivottavasti nuo nyt kestää, kun se niistä vanhoista hajosi mulla yksi tossa jokunen aika sitten. Niin ja tuon laturin mä tästä korjasin. Tässä oli se ongelma, että tuon laturin mennäisi heilua, niin mä tän vahvistin tän kiinnikkeen tuosta. Ja toinen ongelma oli se, että meidän nämä jatkomutterit näiden latureiden läpi, tai täältä näin niinku, tää on alumiinia, niin tää kuluu tosi nopeasti, kun vertaa tämmöiseen unnon rautaan. Niin. Ne oli uponnut oikein vähän, niin mä tein tuohon tommoset prikkapatentit. Mä hitsasin tuohon prikaat vaan, niin enää ei uppoa. Kun tässä oli 10 millin nämä reijät, vaikka tässä on 8 millin pullit, niin se oli vähän väliä se juttu. Liitäntä. Ja nämä oli 12 millin tai jotakin nämä näin. Niin. Ja vielä pyöristykset pääsi, niin se tahtoi kulua sieltä sitten. Mutta joo, nyt tämä olisi niinku nyt tämmöisessä vaiheessa. Ja tämä hiihina on ollut ihan hyvä. Hyvä oloinen täällä. Oho. Mä näköjään jäi työkalu tonne noin. Näkyy tuo yksi työkalu. No, mä otan sen kohta pois. Niin. Mutta juu, tosiaan nyt tämä olisi niinku semmoista kunnosta voi alkaa kohta niinku ajelemaan normaalisti jo. Vielä joutuu säätämään ja tämmöstä pientä. Sitten pitää katsoa, että kun tää dumppihan tässä on nyt periaatteessa turha, kun mulla on siellä, että kun tonne ei näe tonne mitenkään, mutta tuolla on no tuolla näkyykin. Bypass-venttiili justiin tosta näkyy tuo. Niin, se korvaa mun tämän nyt aika hyvin. Tää mun dumpi. Blow off venttiili. Eli tämä nyt voi tässä olla turhaa, katsotaan nyt. En osaa sanoa vielä että onko turha, mutta saattaa olla. Mutta juu, tästä voi kohan tulla vähän jotain ajopätkää tai sun muuta, niin kun mä tästä saan tän säätöihin vaan ja näin poispäin. Tää ilmanputsari tosiaan siirtynyt. Sehän oli tuolla ennen. Tossa kohtaa. Ja nythän mä vedin tänne tuonne. En tiedä näkyykö sitä edes täältä mitenkään. Missä se on? Mä tiedän, ei siitä nähdä ollenkaan. Ja tuolla kumminkin se filtteri nyt on. Mullahan oli alun perin se tuolla puolella, mutta nyt sitä ei saa sinne mitenkään laitettua. Nyt mä vedin sen tälle puolelle vaan tuohon samaan paikkaan. Tämä on se eBayn vai AliExpressin, kumman se olikaan, niin tää intake kit 3 tuuma. Tuo oli tosi halpa, ei ollut montaa kymppiä, niin mä sen nyt vedin. Tämä on mun osatuma, tuo ja tuo, mutta muuten on se toista sitä intake kittiä. Niin. Mä voin senkin linkata jollekin, jos jotain kiinnostaa. Mutta ihmeen vähän oli imulämmöt tossa, vaikka tossa kohtaa oli se ilmanputsari, niin imulämmöt oli silti tosi niinku kohtuulliset. Mä ajattelin, että ne olisi ihan hirveet ollut. No tyhjäkäynnillä oli, mutta niinku ajossa oli ihan... En mä tiedä, oliko siellä mitään eroa. Niinku ajossa, onko se tuolla vai tuolla. Toki jos oikein kengittää, niin sitten varmaan on, kun tämän konetilan lämpötila nousee, mutta niinku... Normia, jos ei ainakaan mitään väliä, että missä se ilmanputsari näköjään on. Niin, ja joku varmaan huomasikin tuon poikkituen tossa. Mullahan tää on ollut varmaankin, ei ihan 10 vuotta, mutta kumminkin. Niin mä en pistin sen tohon
huvin vuoksi. Ja tuolla kumminkin valmiit kiinnityspaikat sille oli ja saattoi tulla varastosta tuo vastaan. Tämä on ihan tämmöstä alumiinia vaan, mutta tämä on yllättävän jäykkä, kun tässä on tämä kiristyshomma. Elikkä tämä pultataan eka koriin. Pulteilla vaan lyön kiinni. Sitten kiristään tästä näin. Eli tavallaan niinku vetää vähän niinku yhteen näitä. Kun tässä on kierteet niin kuin näkyy, niin tässä on kierteet eri suuntaan. Niin tästä voi vaan pyörittää vaikka jollain ruimeisilillä. Sitä niin, ja sitten kiristää näillä. Eli tästä tulee, vaikka tää on tämmöstä alumiinia vaan, niin tuo on ihan älyttömänkin jäykkä tuo noin. Ei uskoisi ollenkaan. Mutta siis jos tää jättää tekemättä tämän kiristyksen, niin tuolla ei tee yhtään mitään, että se on aivan turhaa laittaa tuommoista. Ja mä veikkaan, että jos tämmöisen pistäisi metalliseenkin, semmoisen kunnollisen, niin sekin voi olla aika turha ilman tätä kiristyshommaa. Ja tuo on kyllä pakollinen näissä. Että mieluummin tämmöisen laittaa justiin, minkä saa kiristettyä sitten kunnolla, niin tuosta oikeasti jotain hyötyä voi ollakin jossain tilanteessa, mutta no eipä tässä autossa varmaan ole hyötyä, mutta jollakin autolla voisi olla, mutta tosiaan tämmönen kunnollinen metallinen vaan jos hommaa ja tällä kiristyksellä, niin se on varmasti jo hyvä. Mutta juu, eipä tällä kertaa nyt muuta. Kato, jos tulisi jotain ajopätkää sitten seuraavaksi. Morjens! Ihmettelin tossa, että miten tää bensalet kuitenkin nyki tai mitä tekikään, niin se vissiin pullisteli tästä kohtaa. Ja tämähän on aivan hajalla. Aivan mäsän. Ja tää on niinku aivan hapero joka paikasta. Että ihme kun tämä on kestänyt. No, tämä on kyllä varmaan 5 vuotta vanha pätkä. No, mä tein sitten nyt uuden. Eiköhän tällä taas ajella se 5 vuotta taas seuraavaksi. Ainakin toivotaan. Mutta juu, tämmöistä nyt tällä kertaa.